16. toukokuuta 2012 Seiskan videoblogi jatkuu. Nyt olen Silja Serenade laivalla ja tämän matkan tarkoitus on aviomiehen metsästys. Elikkä kun Jenkeissähän on tämä unelmien poikamiestyttö, niin Johanna Tukiainen tekee nyt ihan tämmöisen oman sarjan, että Johanna Tukiaiselle sulhanen. Eikä tällä kertaa mitään luuseria, valehtelijaa tai renttua, vaan tällä kertaa herrasmies. Ja kuten näette, niin nyt mä oon vihreä. Elikkä vihreä, sävyyn vihreätä, vihreät rajaukset, vihreät silmärajaukset. Mä laitan luomiväri ollenkaan. Mä tein tämmönen lukki on ihan nätti, niin kuin välillä tää luomiväri ja niin kuin isoja ripsiä. Sitten mulla on vihreä haalari, mitä vähän vaikea kuvata, kun mä oon nyt täällä yksin tällä laivalla. Niin No rinnat aika hyvin siinä esillä. Tää aika makea pitsikuvio. Se jättää silleen, että rinnas näkyy vähän tuolta osittain. Niin se on aika seksikäs. Mut mitäs mä kuvan peilin kautta? Niin tässä näkee tän haalarin. Tänne nyt ei varmaan enempää valoa saa. Mut elikkä tämmönen tosi tyylikäs haalari. Niin kun näkyy. Vai näkyykö? Näin. Niin koko vihreä haalari ja niin kuin näkyy, niin peppu aika hyvin siinä tulee myös esille. Ja nyt taas mä kuvaan noin, no niin. Elikkä peppu hyvin korostaa tätä peppua, mitä mulla kehuttu ja koko vihreä haalari ja vihreät korvikset ja vihreät silmärajaukset. Että näin. Mulla on toi yksi mun lempihuulipunaauto loppuun. Mä täytyy lähteä sitä metsästämään tuolta parfymeria liikkeestä. Joo. Ja jos nyt mua haastatellaan, mä haastattelen itse itseäni, niin mun ihanen mies, miltä mä oon tuon hakemassa, niin mies, joka on A1, numero 1, turvallinen, 2, älykäs, 3, herrasmies, naista kunnioittava. Sitten pitää olla ehdottomasti luotettava, tasapainoinen. Ei mikään mieliala vaihtelee hyypiä. Ja hyvä isäehdokas, koska on lapsia ja mun perhe. Ja nyt prinsessalle etsitään prinssiä. Se on tämän matkan ydintarkoitus. Ja tämä jatkuu vielä tästä. Tämä on vasta osa 1. Adios, amigos. Ciao.